taas, rakkaat katsojat, ja tervetuloa minun Timpuri Timon pariin. Viime jaksossahan kävimme korjaamassa Kiinan muurin, ja tänään tutustumme sahan käyttöön. Sahaamisessa on siis tärkeintä tukeva asento. Jalkaa tuetaan toisella hyvin, ja sitten tärkeintä on varoa omia sormiaan sahaamisen. Hei taas kaikki rakkaat katsojat ja tervetuloa jälleen kerran minun Timpuri Timon pariin. Tänään tutustumme erilaisiin maaleihin, niiden haittoihin, hyötyihin ja mihin ne soveltuvat. Maalien tunnistamisessa on tärkeintä erottaa myrkylliset ja toisistaan. Esimerkiksi tämä on erittäin vaarallinen maali. Tarvitsisin suojanaamaria, mutta koska olen ammattilainen, olen immuuni tällä. Haistamalla! Hei taas rakkaat katsojat, tervetuloa minuun Timpuri Timon pariin. Tässä jaksossa tutustumme kaasujen jännittävään maailmaan. Eli polttoleikkauksessa on tärkeintä kaasun hyvä saatavuus. Siksi täytyy aina varmistaa, että pullo ei vuoda. Se onnistuu parhaiten metalliteollisuudesta tutulla sytkäritestillä. Timo, ei!